Hei, ihan mahtavaa, että sä löysit tämän videon. Nyt on teemana kuulumisen tunne ja sen vahvistaminen erikoisesti ulkosuomalaisten elämässä. Eli ulkomailla asuville suomalaisille tai muuttoa suunnitteleville ja toisaalta koskee myös ulkomailta palaavia eli paluumuuttajia. Tämä on siis Taukonautin tilaisuus tai video, jota kuuntelet. Ja Taukonautti on perustamani yritys ja Taukonautin missiona on maailmalla asuvien suomalaisten voimavarojen vahvistaminen. Erityisesti muutostilanteissa pystyn olemaan apuna ja menetelmä, jota mä hyödynnän, on coaching. Ja mun nimi on siis Helka Mäki ja mä haluan tehdä sun elämästä helpompaa ulkomailla. Alkuperäiseltä koulutukselta mä oon kasvatustieteen maisteri ja sitten mä oon myöhemmin opiskellut työ- ja organisaatiopsykologiaa ja sitten suorittanut ton coaching-tutkinnon. Ja mä oon muuttanut 11 vuotta sitten Sveitsiin ja sitten mä ehdin 9 vuotta asua Sveitsissä ja mä jotenkin havahduin siihen, että mä en ole osa tätä yhteiskuntaa. Mä olen edelleen ulkopuolinen, mä en kuulu tähän porukkaan, mä en pysty muodostamaan samanlaisia yhteyksiä kuin mitä mä pystyisin ehkä Suomessa muodostamaan. Eli mä siis koin, että mä en kuulu tänne ja sen takia mä palasin Suomeen. Siitä on 2 vuotta aikaa ja sitten elämä kuljetti sillä tavalla, että palasin sitten kuitenkin tänne Sveitsiin tuossa vuosi sitten. Eli ehdin siellä Suomessa olla vain vuoden verran. Ja siitä me päästään vähän niin kuin tähän tämän päivän teemaan, eli yksinäisyys lisää kuolleisuutta lähes yhtä paljon kuin tupakointi. Eli tällaiset niin kuin yksinäisyyden, ulkopuolisuuden kokemukset ja verkostojen puute ja myös sellainen juurettomuuden tunne, niin nämä on tosi tyypillisiä ulkosuomalaisille. Ja sitä ei ehkä tule ajatelleeksi, mutta ne on tosi vahvasti yhteydessä hyvinvoinnin heikkenemiseen. Eli se, kun tuntee kuuluvansa ympäristöön, niin silloin on kevyempi ja helpompi olla. Mutta jos taas niin kuin kokee semmoista ristiriitaa, että tämä ei tunnu hyvältä tämä paikka, niin tulee semmoinen jatkuva pohdinta ja stressi siitä, että pitäisikö vaihtaa asuinmaata. Ja voin kokemuksesta sanoa, että se asuinmaan vaihtaminen on tosi iso ja kallis prosessi, ja siihen ei kannata noin vaan ryhtyä, vaan se kannattaa tehdä harkitun päätöksen kautta. Ja sen takia mä haluan nyt tuoda niitä ajatuksia tähän, että voisiko sitä kuulumisen tunnetta vahvistaa siinä ympäristössä, missä on, jotta ei tarvitsisi muuttaa sitä omaa asuinmaata. Koska myöskään se Suomeen sopeutuminen ei ole mikään sellainen itsestäänselvyys. Ja sitten mä haluan tässä yhteydessä vielä mainita ton sosiaalisen median, koska sehän nimensä mukaisesti olisi sit sellaista sosiaalista ja yhteisöllistä, mutta mä oon vähän sitä mieltä, että se voi jopa pahentaa sitä yksinäisyyden kokemusta, että kun sä näet siellä kuvia, että muilla on kivaa yhdessä ja he tekee sitä ja tätä ja tota, ja itse on yksin sohvalla ja katsoo sitä, niin se voikin vaan niin tuoda vahvemman tunteen siitä, että minä olen yksin ja muut kuuluvat porukkaan. Et sen takia mun mielestä se some voi suorastaan nakertaa sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta ja kuulumisen tunnetta. Ja tosiaan se kuulumisen tunne vahvistaisi meidän hyvinvointia, ja nyt olisi siis tarkoitus ymmärtää lisää siitä, mitä se kuulumisen tunne on, ja mitä me voitaisiin tehdä, jotta se vahvistuisi. Ja senpä takia mä annan seuraavaksi puheenvuoron Fannille, joka on tämän alan asiantuntija, ja hän kertoo teille lisää tästä kuulumisen tunteesta. Joo, kiitos Helka. Ja kiitos muutenkin kutsusta. Kiva puhua täällä tänään. Aina kiva puhua aiheesta, mistä on itse intohimoinen, ja toivottavasti pääsen levittämään vähän kuulumisen tunteen ilosanomaa tänään. Mutta tosiaan mä oon siis Fanni Vesa Kuuluva Oy:stä, oon nuori yrittäjä, eli perustin mun yrityksen tuossa viime kesän lopulla kuulumisen tunteen konseptin ympärille. Tausta mulla on kestävässä kaupunkikehityksessä, eli 2 vuotta sitten valmistuin tekniikan kandidaatiksi Tampereen yliopistosta, ja siellä kanditutkimuksessani tutustuin kuulumisen tunteeseen ja lähdin tutkimaan erityisesti tilallista kuulumisen tunnetta, eli miten sitä kuulumisen tunnetta voi muodostaa tilaan ja mitä se tila voi tehdä tukeakseen sitä kuulumisen tunteen muodostusta. Lähdin sitten 2023 semmoisen trendin matkaan, että
rakensin pakettiautoon kodin ja lähdin sillä vajaaksi vuodeksi reissaamaan ympäri Eurooppaa. Ja tässä tuli sitten ehkä aika konkreettiseksi se kuulumisen tunteen merkitys. Ja siinä just kun lähti mukavuusalueen ulkopuolelta, niin vahvasti siellä yleisössä on varmaan vielä isommissa mittakaavoissa, että on niinku oikeasti ihan muutettu sinne, että mä kuitenkin olin vaan sen vajaan vuoden. Mutta kuitenkin kun lähti mukavuusalueen ulkopuolelle, niin siinä tajus just sen, että kuinka isona vastapainona se kuulumisen tunne oikeasti voikaan olla yksinäisyyden ja irrallisuuden kokemuksille. Mutta mennään itse aiheeseen, eli kuulumisen tunteesta. Puhutaan tänään sense of belonging. Käydään tässä briefissä läpi, että mikä se on se kuulumisen tunne. Esittelen yhden viitekehyksen ja sen kautta katsotaan, että mistä ja miten se muodostuu ja sitten, että miten sitä voi vahvistaa. Joo. Kuulumisen tunteelle ei mitään tiettyä määritelmää ole vakiintunut, varmaan johtuen siitä isosti, että se on tunne ja henkilökohtainen kokemus. Mutta mulla on tässä pari kysymystä, millä sitä voi ehkä hahmottaa vähän paremmin, ainakin omalla kohdallaan. Niin jos tämän kysymyksen äärelle voisi hetkeksi pysähtyä, että miettiä ihan muutaman sekunnin ajan, että miltä tuntuu kuulua joukkoon. Missä tämä tunne tuntuu ja millainen tunne se on. Miltä tuntuu olla nähty, hyväksytty ja arvostettu sellaisena kuin sä oot. Ja olla turvassa. Mulle tää tulee aika selkeästi lämpönä ja sellainen lämmin tunne rinnassa, lämpö sydämessä. Mutta silti helpommin mä hahmotan kuulumisen tunteen sitä kautta, että mitä jos sitä ei ole, eli miltä tuntuu olla ulkopuolinen. Tähän ei tarvitse sen syvemmin paneutua, en halua, että kukaan ahdistuu tällaisista kysymyksistä, mutta mulle tämä on niinku helppo vastaus, että tämä on epämiellyttävä tunne, ikävä tunne, ehkä jopa puristaa vähän rinnassa. Ja tämä tunne voi tulla ihan todella pienestä. Tämä voi tulla siitä, että puhuessa sun silmiin ei katsota, sun vitsille ei naureta tai sun nimi ehkä muistetaan väärin. Jotain pieniä asioita, millä onkin siitä suuri vaikutus. Vaikka sille kuulumisen tunteelle ei yhtenäistä määritelmää ole, niin laajalti on tunnistettu, että se on ihmisen perustarve ja fundamentaalinen motivaation lähde. Tuossa on muutama eri teoria, mihin nämä väitteet pohjaa. En mene niihin sen syvemmin, nopea esittely vaan, että Maslowin tarvehierarkia on hyvin klassinen, myös aika kritisoitu, mutta 40-luvulla Maslow määritteli, että sen jälkeen kun ihmisellä on ruokaa, vettä ja katto pään päällä, niin sitten hän hakeutuu, havittelee kuulumista ja kuulumisen tunnetta. Sitten on Desin ja Ryanin hyvin vakiintunut itseohjautuvuusteoria, jossa heidän päähypoteesissa ihmisen motivaatio jaettiin 3, ja näistä yksi oli tämmöinen kuin relatedness, eli yhteenkuuluvuus. Ja sitten meillä on suomalaista tutkimusta Erik Allartin hyvinvoinnin ulottuvuudet 70-luvulta, joissa sitten yksi osa on tämmöinen kuin loving. Eli näissä kaikissa puhutaan siis vähän syvemmästä yhteydestä muihin ihmisiin, merkityksellisistä kohtaamisista ehkä samankaltaisten ihmisten kanssa. Eli puhutaan just siitä syvemmästä yhteydestä, eli ei riitä, että on vaan sosiaalisia kontakteja. Ja se onkin, tai tässä onkin itse asiassa hauska, mutta mikä on kuulumisen tunteen ja yksinäisyyden kanssa yhteistä, on, että se on riippumaton sosiaalisten kontaktien määrästä. Eli siinä, missä sä voit olla huoneessa, joka on täynnä ihmisiä, on kaveria ja on ystävää, niin sä voit silti kokea, että sä oot täysin yksin ja yksinäinen. Ja päinvastoin, jos sä oot keskellä Lapin erämaata yksin, niin sä voit kokea vahvaa kuulumisen tunnetta. Eli siinä, missä yksinäisyys ja kuulumisen tunne, ne ei niin kuin sinänsä ole toisiaan poissulkevia asioita, ne voi olla
totta samanaikaisesti, niin kuin noin muutkin, mitä tuossa on mainittu, eli juurettomuus ja ulkopuolisuus, niin sä voit siis kokea näitä samaan aikaan, mutta et sen takia tuossa on vastakohtia kysymysmerkki, koska ne ei täysin mene minkään binäärin toisiin päihin, mutta se todennäköisyys näiden negatiivissävytteisten kuulumattomuuden tunteiden, eli yksinäisyyden, juurettomuuden ja ulkopuolisuuden, todennäköisyys näiden kokemiselle vähenee tietenkin, mitä vahvempi se sun koettu kuulumisen tunne on. Ja sitten nämä kuulumattomuuden kokemukset on yhteydessä lukemattomaan määrään erilaisia psyykkisiä ja fyysisiä terveysongelmia. Tuossa Helka vähän valottikin yksinäisyyden vahingollisuutta. Eli tutkimuksesta riippuen sitähän on verrattu, että se on ihan yhtä tappavaa kuin tupakointi, tai olisi sama kuin polttaisi 10-15 tupakkaa päivässä. Eli tässä vaiheessa meidän luomakunnan tilaa niin voisi puhua länsimaalaisesta kansantaudista jo, kun puhutaan yksinäisyydestä. Että se, miten yksinäisyyttä ja sen kehityskaarta ei ole saatu kuriin pandemian jälkeen, niin on aika huolestuttavaa. Mutta tältä slaidilta, jos jotain jää käteen, niin toi, että kuulumisen tunne, siinä missä on henkilökohtainen ja yksilöllinen kokemus siitä syvemmästä yhteydestä muihin ihmisiin tai tilaan tai paikkaan, niin sitä voi vahvistaa sekä sisältä että ulkoilta päin. Eli siinä, missä sä voit tukea sitä omaa kuulumisen tunnetta ja vahvistaa sitä, niin sä voit myös kultivoida sitä ympärillesi ja vahvistaa jonkun muun kuulumisen tunnetta. Ja miksi mä koen, että tämä nyt tässä kontekstissa niin kuin ulkosuomalaisille on erityisen tärkeää, niin teillä on ollut tai tulee olemaan varmastikin isoja muutoksia, että on ollut muuttoa ulkomaille, paluumuuttoa Suomeen, jotain vastaavaa isoa muutosta, joka ei kosketa enää vaan sua. Ja siinä huoli ei olekaan enää vaan itsessään, että miten mä pärjään ja miten mä löydän ihmiset ympärilleni, vaan siinä mietitään, että miten kumppani pärjää, miten lapset pärjää. Entäs se perhe, jota mä jätän taakseni Suomeen? Miten perhe ja ystävät, jotka jätän taakseni Suomeen, miten he pärjää? Miten he pärjää ilman minua? Tai sitten, että mistä kumppani ja lapset löytää ystäviä? Miten he löytää heidän yhteisönsä? Niin se on tärkeää tajuta, että sitä voi auttaa sitä muiden kuulumisen tunnetta myös, tai sen muodostusta. Sitten tosiaan lupasin esitellä viitekehyksen siitä, miten se kuulumisen tunne muodostuu. Tämä voi auttaa myös sen oman kuulumisen tunteen reflektoinnissa ja sitten myöhemmin vielä sen vahvistamisessa. Eli Allen työryhminen 2021 loi tämmöisen integratiivisen viitekehyksen kuulumisen tunteen 4 komponenttia. Tuossa on mun käyttämä muistisääntö KOMP noiden englanninkielistä sanapareista pohjaten. Meillä on siis 4 komponenttia: kompetenssit, mahdollisuudet, motivaatiot ja havainnot. Käydään läpi, mitä ne tarkoittaa. Eli kompetenssilla tarkoitetaan sun tietoja, taitoja ja ominaisuuksia, jota sulla on ja jotka mahdollistaa sen kuulumisen tunteen muodostamisen. Eli nämä voi olla jotain melko konkreettista, voi olla kielitaitoa, voi olla kulttuuritietämystä, tai sitten voi olla jotain sosiaalisia taitoja, kyky empatiaan, avoimuus, huumori voi olla. Kaikki tiedot ja taidot, ominaisuudet, mitä sulla on, jotka helpottaa sen yhteyden muodostamista toisiin. Sitten meillä on mahdollisuudet, ja näillä viitataan sitten taas siihen, mitä se ympäristö tarjoaa. Eli minkälaisia tilaisuuksia se ympäristö tarjoaa kuulumisen tunteen muodostamiselle. Näitä voisi olla esim. Työpaikan tarjoamat erilaiset tilaisuudet, afterworkit, harrasteryhmät, sosiaalisen median erilaiset verkostot. Kaikki, mitä ympäriltä löytyy, mihin sä voit kuulua tai mitkä auttaa siinä kuulumisen tunteen muodostamisessa. Ja se, miten aktiivisesti sä näitä ympäristöstä etit, niin siihen vaikuttaa sun se oma motivaatio. Jokaisella on se tarve sille kuulumiselle ihan niin kuin primitiivisesti, mutta se voi vaihdella ihan henkilöstä riippuen, että kuinka vahva se on ja kuinka paljon niitä läheisiä ja kohtaamisia tarvii omaan arkeen. Sen lisäksi vaikuttaa tietenkin se kohdeyhteisö, mihin se kuulumisen tunne olisi ehkä, mihin sitä ollaan muodostamassa.
Eli esimerkiksi oot suomalainen, asut Sveitsissä, tai oot ehkä sveitsiläinen nyt, mutta oot kuitenkin Suomesta muuttanut Sveitsiin, niin sulla voi olla motivaatio kuulua vaikka Sveitsin suomalaisiin yrittäjiin, mutta sulla voi olla vahvempi motivaatio kuulua paikallisiin yrittäjiin, koska sä koet, että se arvo on suurempi siinä. Sä koet, että se, että sä liityt paikalliseen ryhmään, niin auttaa sua ylipäätään sinne kotimaahan tai kaupunkiin integroitumisessa. Eli silloin sulla on suurempi motivaatio kuulua sinne paikalliseen ryhmään kuin siihen Sveitsin suomalaisten ryhmään, vaikka motivaatiota kuulua löytyy molempiin. Mutta se on siis se koettu arvo kuulumiselle. Vikana meillä on havainnot. Tämä on ehkä näistä niinku kokonaisvaltaisin, eli tämä on se oma kokemus siitä kuulumisen tunteesta. Ja kokonaisvaltaisin sen takia, että tämä voi olla ristiriidassa noiden aikaisempien kanssa. Niin sulla voisi paperilla olla vähän niin kuin kaikki kondiksessa, sulla voi olla kompetenssit, mahdollisuudet ja motivaatiot, mutta silti se sun oma kokemus sun omasta kuulumisen tunteesta voi olla kehno. Ja päinvastoin. Ja tähän ei niin kuin kannata ehkä jäädä vellomaan, mutta pientä reflektiota on aina hyvä tehdä, sillä tämä voi sit myötä vaikuttaa tai luoda sellaista negatiivista tai positiivista kierrettä sen kuulumisen tunteen muodostamiseen. Pieni esimerkki tästä. Niin mulla 2 ystävää aloitti uudessa työpaikassa sattumalta samana päivänä, eri työpaikka tosin. Tämä toinen ystävä, sitä jännitti ihan hirveästi, se pelkäsi, että eihän se niinku tule löytää sieltä ketään, että eihän nyt niinku mikään työyhteisö voi edes vastata sen tarpeita kuulumisen tunteesta, että ei, että onko koko alalla edes yhtään hänen kaltaista ihmistä. Ja tämä johtui vaan siitä, että hän oli ollut puolitoista vuotta vanhassa firmassa töissä, jossa hän ei niinku ollut yhtään tyytyväinen tähän tilanteeseen. Eli hän ei ollut löytänyt sieltä yhtään oman kaltaisia ihmisiä, ei ollut viihtynyt ollenkaan, ja ne ihmiset, jotka siellä oli, niin hän koki, että hän ei ehkä edes halua kuulua niiden joukkoon. Ja sitten tämä toinen ystävä, joka oli aloittamassa työt samana päivänä, niin mä kysyin häneltä sitten, että no, että milläs fiiliksellä meet ensi viikolla töihin, että jännittääkö? Ja hän sanoi, että ei vitsi, että siis mähän on niin innoissani, että mä pääsen tutustumaan, että siellä on 20 uutta ihmistä, kehen tutustua ja kestä saada kavereita. Että hän oli niin kuin aidon innoissaan siitä. Ja musta oli hauska sen takia, koska mä niin kuin heti yhdistin sitten, että niin tämä varmaan saattaa pohjata siihen, että hänen taas vanha työpaikka, missä hän on ollut 3 vuotta, niin hänelle oli muodostunut siellä aivan ihan hirveän rakas yhteisö. Ja semmoinen, missä hän rakasti kaikkea ja kaikki rakasti häntä. Että oli vahva usko siihen, että tämä tulee tapahtua jatkossa. Tämmöisen yhteisön muodostaminen jatkossa on mahdollista. Ja sitten tätä kautta tämä vaikuttaa myös toimintaan. Eli sitten kun on usko siihen, että se kuulumisen tunteen muodostaminen on mahdollista, niin sitä alkaa manifestoimaan vähän siihen arkeen kanssa. Että ehkä tämä henkilö hakeutui tämmöisiin tilanteisiin vähän rohkeammin, missä se kuulumisen tunteen muodostaminen on mahdollista. Hän ehkä oli vähän avoimempi tämmöisille tilanteille ja avoimempi uusille ihmisille ylipäätään. Joo. Sitten, mitä asialle tehdä itse? Miten kuulumisen tunnetta vahvistaa? Niin käydään vielä uudestaan nämä komponentit läpi, mutta mietitään tällä kertaa, että mitä tehdä asioille. Niin kompetensseissa opi, opettele ja harjoittele. Vahvista sun kielitaitoa, opi erilaisista kulttuureista tai ehkä niinku siitä sun kohdemaan kulttuurista. Opi kohtaamaan erilaisia ihmisiä. Ja sen lisäksi niin harjoittele sosiaalisia taitoja. Useimmat sosiaaliset taidot on niinku opeteltavissa. Harjoittele avoimuutta ja herkkyyttä, ihmisen kohtaamista, haavoittuvuutta, kaikkea mikä jeesaa siinä aidon yhteyden luomisessa. Ja harjoittele läsnäoloa, kuuntelemista ja keskustelua. Mitä tulee mahdollisuuksiin, niin sitä ympäristöä on ehkä vähän hankalampi muuttaa, ellei niin kuin, muuta pois. Mutta se ei ole aina se kestävin ratkaisu. Mutta sä voit vaikuttaa siihen, että kuinka aktiivisesti sä itse haet näitä mahdollisuuksia sun ympäriltä. Eli ole itse aktiivinen. Mieti, että mihin mä voisin liittyä. Että olisiko joku uusi harrastus, mitä aloittaa.
liittyä ehkä johonkin vapaaehtoistoimintaan, mennä, onko joku työpaikan tapahtuma, mihin mä en ole vielä uskaltanut mennä, mihin mä voisin mennä. Ja sit asetu ajoittain mukavuusalueessa ulkopuolelle myös. Eli laita itsesi näihin tilanteisiin, mitkä saattaa tuntua vähän ikäviltä tai jännittäviltä, mutta mitkä voi mahdollistaa sitä kuulumisen tunteen muodostamista. Eli tämä voi olla ihan vaikka, että kahvilassa tulee mielenkiintoisen näköinen ihminen vastaan, niin sano hänelle, että hei, kiva takki, tai mitä vaan. Se, mitä sinulla on menetettävää tämmöisessä tilanteessa, on niin paljon vähemmän kuin se, mitä sä voit saada. Että sua saatetaan ehkä katsoa vinoon tai jotain, mutta sä saatat saada siitä ystävän. Kuka tietää. Niin vähän sellainen miksi ei asenne ehkä näihin. Mitä tulee motivaatioihin, niin tutustu itseesi. Mieti, mihin sä haluat kuulua, mihin sä kuulut jo, missä sulla on hyvä olla, mitkä yhteisöt ja ihmiset ja tapahtumat on sellaisia, jotka antaa sulle enemmän kuin ne ottaa. Ja sitten sitä kautta mietit, mitä sulta ehkä puuttuu, mitä sä jäät kaipaamaan, minkälaisia ihmisiä ja yhteisöjä sun ympärille. Ja sitten tutustumalla näin itseesi, niin sä osaat etsiä niitä ihmisiä ympärillesi. Mieti, mihin haluat kuulua. Ja viimeisenä havainnot, niin aseta rajoja. Aseta rajoja itsellesi ja aseta rajoja muille. Eli jos sä olit jossain ja siellä tuli epämiellyttävä olo, jos sulla ei ole tarvetta mennä sinne uudestaan, niin älä mene. Laita se raja itsellesi, että sun ei tarvi asettaa itseäsi stressaaviin ympäristöihin, jos sun ei tarvi siis. Älä turhaan stressaa itseäsi ylimääräisellä. Ja sit aseta rajoja muille. Eli jos jonkun ihmisen kommentti jäi häiritsemään, että toi ehkä ei ollut ihan niin hyvä juttu, niin sano hänelle, että tässä tilassa muuten niin ei kunnioiteta tuommoista puhetta tai tuommoista käyttäytymistä. Ja se ei ehkä, tuollain suoraan sanominen, niin ei ehkä tee teidän suhteesta just parempaa, se tekee siitä aidompaa, mutta mikä tärkeämpää, niin sellaiselle ihmiselle, jota tämä asia koskettaa ja joka ei uskalla sanoa sitä ääneen, niin se, että joku toinen sanoo, voi olla ihan sairaan tärkeää. Ja viimeisenä, niin oo kärsivällinen. Että se kuulumisen tunne ei muodostu hetkessä, ja se ei myöskään ole mikään staattinen tai saavutettava asia elämässä. Että sä et voi nyt sanoa, että no niin, nyt mulla on tää kuulumisen tunne, ja sitten se olisi sulla aina, vaan se menee ihan päivätilanne ja paikkakohtaisesti. Tänään voi olla semmoinen olo, että en kuulu minnekään, että mulla ei itse asiassa ole paikkaa tässä maailmassa, ja huomenna eri tilanteessa eri ihmisten kesken se voi olla tosi erilainen. Ja joka päivä pystyy pienin askelin parantaa sitä omaa kuulumisen tunnetta siinä, missä muidenkin. Ja sitten mulla on viimeisenä vielä mun käyttämät lähteet, jos haluaa tutustua kirjallisuuteen aiheesta paremmin. Muuta sanottavaa mulle ei varmaan tähän ole muuta kuin kiitos ihan hirveästi teille siellä, ketkä katsoo tätä, ja kiitos hirveästi Helgalle, kun kutsui mut tänne puhumaan. Joo, kiitos. Kiitos Fanni, aivan mahtavaa asiaa ja jätti varmasti paljon pohdittavaa. Ja mä haluan vielä tähän nostaa tällaisen kysymyksen, mitä mä kysyin monilta ulkomailla asuvilta suomalaisilta, eli mihin tai keihin kuulut. Ja tässä näkyy sitten vähän vastauksia, joita teiltä sain. Eli aika moni kokee kuuluvansa ulkosuomalaisiin, mikä mulle oli aluksi vähän raastavaa, että on myös mainittu ulkomaalainen ja ulkopuolinen ja että se on niinku kurjaa, että mä en ainakaan itse oikeastaan haluaisi kuulua ulkomaalaisiin, mutta sitten toisaalta voi ajatella, että ehkä se ulkopuolisuus voikin tuoda meitä yhteen ja me voimme kokea yhteenkuuluvuutta sen takia, että meillä on se kokemus siitä ulkopuolisena olemisesta. Ja sitten tuossa on myös niinku tosi mahtavia nostoja siitä, että esimerkiksi harrastukset voi tuoda yhteenkuuluvuutta. Siellä kuulutaan esimerkiksi jalkapallojoukkojen vanhempiin, tai sitten voi kuulua siihen ympäristöön, missä on asuintalon, alueen, naapuruston yhteisöön.
niin se on mun mielestä niin kuin ihan mahtavaa. Ja mun mielestä on tosi tärkeää pohtia, että mihin kokee kuuluvansa, ja sen jälkeen voi pohtia, että mihin tai keihin kuulumista haluaisit vahvistaa, koska niin kuin Fanni tuossa aiemmin sanoi, niin me tarvitaan joku niin kuin konkreettinen ajatus siitä, että mihin me halutaan kuulua, jotta me voidaan sitten ruveta toteuttaa niitä käytännön steppejä ja vahvistamaan sitä kuulumisen tunnetta. Joo, hei, toivottavasti tästä tuli paljon uutta ajateltavaa ja toivon, että tämä auttaa sua vahvistamaan sun kuulumisen tunnetta ja sitä kautta sun hyvinvointia. Mun nimi oli tosiaan Helka Mäki ja mut tavoittaa osoitteesta helka@taukonautti.fi ja nettisivut löytyy tuolta taukonautti.fi osoitteesta. Ja samaten Fannin puolesta niin paljon kiitoksia ja Fannin tavoittaa sitten kuuluva.fi osoitteesta ja myös LinkedInissä verkostoidumme mielellämme. Kiitos tästä ja muista tulla tämän kanavan tilaajaksi, niin löydät sitten jatkossakin vastaavia videoita.